se, miksi mä tein itse tuon podcastin, on se, että mä haluan laajentaa mun tajuntaa, ajatusmaailmaa, niiden kirjojen kautta, että okei, mä luen jostain aiheesta, mä opin siitä, että ahaa, näinkin voi ajatella. Ja sitten voi olla, mä muutan mun mielipidet siitä koko aiheesta täysin, kun mä tapaan sen henkilön, joka vaikka sitä tekee. Niin kyllä mä niin kuin petyn, jos mä en niin kuin, tosi paljon on vaihtanut mun ajatuksia niin kuin tässä vuosien varrella, tämän prosessin seurauksena. Että jos mä ajattelisin koko ajan samalla, niin tavallaan mun kannattaisi tehdä tota. Tai siis jotenkin, että sen pointti on niin kuin mulle se, että mä haluan, että mä pystyn ajattelemaan uudella tavalla. Niin, ja tosiaan me ei olla mainittu vielä sun podcastia. Sun podcasti on Takakansi Podcast, mikä on tosi hyvä nimi podcastille. Mulla tuli heti mieleen, että tämä liittyy kirjaan, koska mä en ole kuullut hirveästi monesta asiasta, että siinä on takakansi. No niinpä. Sua ei kiinnosta takakansi muissa kuin kirjoissa. No niinpä. Ja tota, miten sun suhde niin kuin lukemiseen? Oot sä aina lukenut niin kuin tosi paljon kirjoja vai... Joo, siis lapsessa asti mä oon viety niin kuin, siellä, missä mä asun. No, mä oon Hyvinkäis, missä mä oon kotoisin. Välillä asunut Helsingissä, mutta siellä mun vanhemmat vei mua kirjastoauton alun perin. Silloin oli vain yksi pääkirjasto ja keskustassa ja sitten tota, meidän alueella, missä mä asuttiin, siellä kävi kerran viikossa kirjastoauto. Semmoinen bussi, missä on kirjoja siis. Ja tota, sieltä sitten lainattiin ja siitä tuli niin kuin, se on hyvä kokemus. Ja sitten mä rupesin käymään lähikirjastossa, kun se tuli sinne. Niin se kirjasto on mulle, se on tosi merkittävä juttu. Ja sitten kirjoista mä aina päässyt vähän niin kuin, mitä se nyt sanoisi. Jotenkin, ehkä pako on joskus arkea, mutta myös sitten oppinut juttuja. Ja sitten, elänyt uusia elämiä. Niin, just näin. Ja, tota, ja sitten toinen merkittävä juttu oli semmoinen mun naapurissa semmoinen vähän isompi poika, ketä mä katsoin ylöspäin. Ja se suositteli mulle paljon kirjoja. Et se oli semmoinen vähän niin kuin, ei nyt kova jätkä, mutta semmoinen, tiedätkö, jotkut on semmoisia... Isovelihahmo. No joo, ja sitten tota, siltä sain tosi paljon kirjavinkkejä ja kaikkea, niin se oli myös tosi tärkeä. Että se niinku, sen innostus siihen lukemiseen siirtyi mulle. Triggeröi sua. Niin, että kun mä näin, että vitsi, tuo on tosi innostunut tuossa asiasta, siinä on pakko olla jotain. Sitten kun mä luin niitä, niin mäkin innostuin, ja, niin se on ollut tosi merkittävä juttu. Ja sitten on ollut ehkä semmoiset, että sosiaaliset tilanteet ei ole ikinä mulle siis niinku helppoja ja sellaiset, että vähän niin kuin aina... puhuminen on ehkä hankalaa, tai jotenkin se semmoinen niin kuin avautuminen. Ei ainakaan huomaa. No niin, mutta siis, se, niin kuin, se on mun kokemus niin kuin ehkä silleen jotenkin. Ja sitten kirjoissa on kuitenkin aina päässyt jotenkin mukaan johonkin juttuun, ja sitten toisaalta kirjoissa pääsee ihmisten pään sisään, mitä ei pääse missään muussa mediassa tai missään muussa taidemuodossa samalla tavalla. Niin kuin, että jonkun henkilön, toisen henkilön ajatus maailmaa silleen, että miten mä voin kuvitella. Mä voin kuvitella tavallaan, mitä joku ajattelee, mutta sitten, en mä tiedä, se on ainutlaatuinen kokemus. Koska kirjoitusprosessi on tosi semmoinen soul-prosessi, jossa mietit, niin tarkoitatko siinä sitä, että mitäköhän tämä kirjoittaja on miettinyt siinä, kun se kirjoittaa näitä sanoja? Miksi on miettinyt näitä tiettyjä järjestyksiä? Sitä, ja sitten toisaalta, että jos hän on niinku luonut vaikka jonkun hahmon niinku fiktiossa, jonkun romaanihahmon tai tämmöisen, niin sitten siihen kuvaillaan niinku sen pään sisästä, että mitä se nyt kelaa, kun se menee tekee tämmöisiä asioita samalla, mitä se kokee sen. Ja jos vertaa elokuvaan, niin sitten mä näen vaan ne ulkoiset toimenpiteet. Mutta sitten kirjassa mä näen, että okei, se miettii niinku kuutta eri asiaa samalla, kun se tekee jonkun näkyvän jutun. Niin semmoisia kaikki. Sä pääset enemmän semmoiseen niin kuin VR-experience joo, niin sanotusti. Että jos mä tavallaan pääsin vaikka sun pään sisään niin kurkkiin, että mitä sä nyt ajattelet, niin kuin, mitä sä ajattelet samalla, kun sä vaikka puhut tässä, niin se voisi olla kirjassa kuvattu hauskasti. Niin sen tyyppistä. Se on niin kuin mielenkiintoista. Joo. Tämä on tosi, miten mä sanoisin sen asian, kun mä oon sellainen henkilö, että mä en tykkää hirveästi lukea. Ja se varmasti johtuu mun lapsuuden kokemuksista, että mulla on niinku kolme eri kieltä ja mä en osaa mitään niistä kieliä kunnolla niin, tietää. Ja mä saan neljä eri niinku aakkostyyppiä lukea. Mutta siis totta kai suomi ja englanti on niinku vahvimmillaan, sitten bengali ja arabia on sitä vähän heikommillaan. Se voi johtua siitä ja sitten mä oon, niinku, mulla on ollut sellainen kokemus, kun mä oon... ollut luokassa, että kaikki muut on jo lukenut ja kääntänyt sivun, ja mä oon vieläkin tässä niin, ekassa kappaleessa. Tietysti se aiheuttaa se tietynlaisen stressin, ja se tulee vieläkin. Silloin, ja sen takia me puhuttiin tuossa alussa, ja mä sanoin silleen, että mä en tykkää siitä kouluasetelmasta, siinä on niin kuin kaikki on ajoitettu silleen tietyllä tavalla. Mutta toisaalta mä en ole mikään ekspertti, eikä mulla ole sellaista silleen, että hei, tässä on toinen koulutussuunnitelma, tai tiedätkö, niin, vaihtoehtoinen. Et ei kannata ottaa mun puheita kuitenkaan tuossa asiassa niin. Tämä on vain enemmänkin subjektiivinen kokemus. Mutta sitten tota, mä oon huomannut, että mä taas muistan, kun mä kuulen asioita. Ja äänikirjat on ollut niinku the best. Aivan, niin just nyt se on mahtava, kun ne tullut. Miten sä kuuntelet äänikirjoja?
en oikeastaan, mä oon kaksi kuunnellut elämässäni, mutta mä siis tykkään tietysti paljon tosta, mitä se on vaikuttanut, koska tosi moni on sanonut tota, että ei ole lukenut, sanotaan ei ole ollenkaan lukenut, ei ole pitkään aikaan lukenut, unohtanut sen kokonaan, ja sitten äänikirjat on vienyt ne takaisin siihen tarinoiden maailmaan jo tavallaan, että sehän on hirveän arvokasta. Ja sitten mä oon miettinyt, niin kuin tekstissä on kyllä niin kuin sitäkin, että mä myös tykkään vaikka lukea biisiin sanoja, jos mä kuuntelen musaa tai miettii, miten ne sanoo, ja niin kuin, se on tavallaan niin kuin runoutta, ja sitten se on taas samalla kuin kirjallisuutta, että sekin on, se on sitä samaa maailmaa musta